Valitettavasti Ei. ensipedään. No eipäs mitään haittaa. Ui se lakas. Olisiko muuta ajatellut, että kuin vittuun paskasti pelit on tehty. Siis meillä joku toisessa kentässä, se pystyy glitsaamaan itsensä ihan perseeseen. No niin, pystyy kaikissa muissakin peleissä käytännössä siinä myös. Kaikista kentistä pääsee melkein ulos. Vittu, on ylös pääsy. Paska. Kuvaa. No, voisit sä kuvata, mutta mieluisesti sit kerrot mulle milloin alat kuvaamaan. Niin. Mä oon kuvan koko ajan. Mutta onks meidän äänekki tässä vai? Onks meidän äänekki siinä vai? Kaikki. Sepä hieno asia. Sitten on mun peliin tämmöstä, missä mä Romamies. Romamies pani sen nauhoamaan. Ihan se on lukenut ihan kohta tarpeeksi, mä pelaa MPtä. Se pelaa MPtä. Tästä tulee mun kone on Mitä varattu. asia? Tästä, jos oot kuvannut siis koko ajan tämän, kun en usko vielä, niin tästä tulee varmaan tosi hyvä video. Joo, että toinen tyyppi pelaa tuolta niin MPt ja lukee johonkin random kokeeseen samaan aikaan, kun sä aukaset siellä jäätelöä jollekin Mariannalle. No Marianna jumalauta. No en minä tiedä sun sisartas nimi. Hei, apua. Täistä tietää. Okei. Kemmale. Oliko se Marianne vai Marianne? Mikä on Marianna? Ah. No sulla oli ovenviestiksessä, kun tiedät. Laatikko. Hei laatikko, mitä tää hommaa? Onpas hauska juttu. Matsu resume siinä 20 sekuntia. No itse mitä nyt se... Nyt se siirtyi johonkin nyt se alkoi taas. Näin, No näin, Vilja ihan matkuudessa, mitä se on? Mun mielestä yksinä siellä on. Mitä vittu tää oikein tekee tää jotain private. Ala nyt valita siellä. Ota nyt valitaminen itse pippeliin. Onko sun pippelikin? Ei mun sano se on. Niin, kyllä mä sen tiesin, Et sä siihen leikkausta tarvii. En mä tarkkaan. Euha. Siis ei nyt ehkä oikeesti olisin juuri kysymässä samaa tuolta yhdeltä hintiltä. Mitä? Nyt en ihan ymmärtänyt asiaa, viitsisitkö Se toistaa? semmosia glitsejä. Ui vittu, kakka. Turpa kiinni. Turpakin itse. Auttakaa mua! Oi jumalauta. Mä niinku hyppisin. Mä kävelin. Sitten yhtäkkiä mun taakse ilmestyi zombi. Muista pisu oli ihan täysillä. Sillä hyi kamala. Eli sit rolla sut ihan täpää vai? No niin, sitä mä ois taaskin huusi. Toinen tulee. Mitä ois? Timppu. Zombelvis. Synkop! Drop. Tää on niin hauska pelata tätä MP:tä, kun täällä on jotain tollasia 7-vuotiaita helareja huutaa taustalla jotain. Hei, tossa tulee suomalainen. Vitsi kun mulle on mikki tässä pleikkarissa. Mä niin trollaisin to. Yes! Toi on tommonen helari, kun huutaa tuolla taustalla, kun se on joku Jori. Paitsi että Jorilla on paljon myrempi ääni. Onko mahdollista? Nyt se valittaa tuolla, kun mä ammuin sitä päähän, niin sit se valittaa. Kysy minkä ikinä se on. Ei mulla oo tässä pleikkarilla ei oo kunnolla chatti tässä mitään ja sit voisiko lisätä se tohon. Tähän keskusteluun vai? Ei kun siis se on tuossa pleikkari omassa chatissa huutaa. Niin vois lisätä se tohon PS noihin kavereihin tai niihin. PS. What? PlayStation Network. Haista sinä sen. Mitä? Täällä on joku tyyppi nimi, kenen nimi on Savuporo. Savuporo 83. Mä ei ymmärrä ihan tausilla tota juttua nyt. Trollet. Bro!
Raw metal! Hyppy! Yes. Selvisin. Mistä paska? Oh, yes. Ottaa rynnäköi. Rynnäkkö! Mä menen hyppimään taas tänne. Semmonen pahvelattikaan pyörät. Väheksi. Ei, en mä tänne haluu. Tuolla Harrier, mä menen sinne. Missä mun Sinko on? Sinkkoa sä seitsen sun hippeesseis. Hei, nyt mulla on Sinko, koska mä kuolin äsken, koska toi hintti ampus mua. No niin, varmaa. Sinko, mä muista Singolla, niin se kuoli. Singolla? Ei kun siis toi no ei joo, tuolla, ne niitä varmaan oli chopper gunneri oikein heti perään. Ui vittu, sikaköyläjä. Onneksi mulla on Sinko, niin mä ammustan sillä, niin se kuolee. Niin. Voi Joo. vittu. Marko, arvaa mitä mä trollasin toi äijä. Mitä? Silloin oli Harrier ja chopper gunner ja noi. Sit se sit se chopper gunner, se ehti tehdä 2 tappoa sille, niin sit mä ammuin sitä. Mennäänkö pois, sä haiset liikaa. Niin on, videosiksi äänitikö sä tänne siis? Meninkö pois sä haiset liikaa aika? Yes! Okei. Mikä toi on? Miksi mun sohvapöydällä on kirja? Mä en tykkää. Nyt täytyykö lisätä toi pikkuvauva, ketä huutelee tuolla kontakteja. Tai siis mikä näitä on PlayStation Network-ystäviin? Mitä vittua? Täällä on jotain suomalaisia, kun täällä on joku savuporo. Mikä toi on? Se ei nelosta sain. Täällä on Finn Siilipoika. Sitten täällä on Mr. Savuporo 82. Mitä vittua? Mä oon porran nimi. On. Mitä se? Jeri, sun pitää olla Valtteri C, mä voidaan pelata 4 kuotinää. Venäas, mä tuun ihan just. Se tulee ihan just. Toi viimeinen tappoi itses. Round start. Mä lisään ton Mr. Savuporo. Ois siinä on nätti naama, mutta se on sou. Niko pois haiset liikaa. Niin sit tää paljon pois kun vierestä. Voitti niin. Voitti kun se on. Oikeesti. Aamulla kapinos. Mitä? Miten mä sain uutta mukaan? No jees, mä sain joku C4. No niin. Eiks mä otan Claymoreja sauki? Hiljaa kissa. Resisti! Sinko! Mullakin on Mä Sinko. tapoin itse sinkoa. No kerrotaan. Räkäkuit! No joo. Se oli kyllä läppä, kun Jiri vähän trollas niitä yksi jukkeleisia, kun se vähän ampus nyt miinoisia. Miksi mulla on joku last standi tässä? Mä en nyt ymmärrä, kun I on nyt wanna last. advance!